Niin, siinä tuli sitten tarkka tieto myöskin tuosta Eki Luukan kohtalosta, eli kun italialainen on voittanut sitten taistelussa loppuottelupaikasta kreikkalaisen, niin näin on suomalaisenkin osalta tie umpeutunut, mutta 70-kiloisten loppuottelussa on nähtävää. Se oli se Eki Luukan oma alkuperäinen sarja, jossa tuli 1 tappio espanjalaiselle. Nyt on käynnissä finaaliottelu ja siinä on paljon nähtävää. Azerbaidžanilainen punaisissa otteleva Rafael Akhajev on saanut vastaansa Diego Davi van der Schrikin Belgiasta. Azerbaidžanin mies on yksi karate-maailman tämän hetken värikkäimmistä, heittää siitä vastustajan tatamin pintaa ja pyrkii lyömään perään ja hankkimaan jopa 3 pistettä, mutta tuo ei mene vielä läpi. Johtaa kuitenkin ottelua 1-0, mutta kaikeinen Azerbaidžanin osallistuminen näihin kisoihin ylipäänsä oli vaakalaudalla ja joukkue oli poissa hetken aikaa kansainvälisestä kilpailutoiminnasta ja tällä miehellä Akhajevillakin on siihen oma osuutensa. Joo, kyllä nuorten maailmanmestaruuskilpailuissa, jossa nämä kaverukset ottivat sielläkin finaalissa yhteen, niin siellä tuli semmoinen rähinä Azerbaidžanin Armenian välillä niin siinä oli pääpäismärinä tämä kyseinen ottelija ja siitä tuli vuoden kilpailukielto koko Azerbaidžanille ja ne on ollut yhdet EM-t pois ja kaikki kultaisen liigan ottelut, mutta nyt ne kuitenkin päästettiin näihin MM:iin, vaikka sitä vuotta ei ihan ole täyteen tullutkaan. Ja nämä on semmoisia kuumakalleja aina välillä, että tietysti rangaistukset pitää olla sen mukaiset ja silloin se uhka on riittävä, jolloin se järjestys säilyy, koska täällä on näitä maita ja on uskonnollista ja poliittista syytä kuumentua, niin toivotaan, että se pysyy vain näissä otteluissa, missä kamppailut käydään ja näinhän täällä nytkin käy. Tästä tilanne ei muutu, mutta Azerbaidžan on kuitenkin näihin kisoihin päässyt mukaan. Kun tiedät tuon tilanteen ja aikaisemman konfliktin, niin pidätkö päätöstä oikein? No, kaksipiippunen asia. Urheilullisesti hirveän hyvä, että nämä aserit pääsi tänne. He on nyt melkein vuoden jo ollut pois, mutta tietysti se, että pidettäisiin se päätös, mikä on kerran määrätty, niin toisaalta se henkilökohtaisesti ajattelisin aina, että rotia olisi se, että pidettäisiin se, mikä on päätetty. Mutta urheilullisesti tosiaan, että hienohan nämä kaverit on täällä nähdä. Tässä 70 finaalissa Rafael Akhajev johtaa edelleen pisteen 1-0. Diego Davi van der Schrik Belgiasta on takaa jo tilanteessa. Ja nyt on tulossa tasoituspiste. Lyönti osuu Akhajeviin ja yhteen Ipponilla. Tilanne kiristyy. Akhajev oli myöskin se mies, joka piti tulla Luukkaa vastaan avoimen ensimmäisellä kierroksella, mutta koska tie aukesi tähän 70 loppuotteluun, niin mies säästeli voimiaan ja iskee takaisin saman tien, ottaa jälleen ohjakset haltuunsa Ipponilla. Isku ja siitä 2-1. No semmoinen olo, että belgialainen on ainoa kaveri tällä hetkellä näissä sarjoissa, joka osaa tämän Akhavin kanssa otella. Ja hän voitti siellä nuorten MM:ssäkin ainoa finaalitappio, mitä tälle on nuorina koskaan tullut. Ja se jotenkin osaa jäädyttää se hyvin, koska muita vastaanhan tämä Rafael on tehnyt täällä ihan mitä vaan. Aikaa jäljellä 32 sekuntia vielä finaalissa. Yllättävän tiukka ottelu on ollut. Ei belgialainenkaan mikään huono karateka ole, mutta kyllä Akhajev tähän finaaliin ennakkosuosikkina lähti ja tasoitusta pyrkii belgialainen hankkimaan. Isku osuu siinä jo myöskin Akhajevin kädestä belgialaisen päähän, mutta ei ole riittävän laadukas kuitenkaan, jotta numerot muuttuisivat. Sen verran voi vielä sitä kilpailukieltoa johtuneesta rähinästä sanoa, että se kesti 5 sekuntia ja paljon siinä tapahtui. Se on ihan totta, että kun nämä on kuitenkin kamppailijoita, niin siinä täytyy nämä olla rangaistukset riittäviä. Sitten heittää ja lyö perään Akhajev, mutta ei tuostakaan tuomaristo lämpene numeroita muuttamaan. Huomautus kuitenkin. Roikkumisesta. Kakkoskategorian huomautus on kuitenkin ensimmäinen, joten siitä ei vielä anneta Akhajeville hyvityspistettä. Ja kun aika käy vähiin, niin maailmanmestaruus on ratkeamassa. 70-kiloisissa Japanin Takuro Nihei ottaa pronssia ja Iranin Farokhi toisen himmennistä mitaleista, mutta tässä juhlii maailmanmestari
pistein 2-1 Diego Davi van der Schrikin belgialaisen, jolle jää Tampereelta muistoksi hopeamitali. Azerbaidžanin voima on näkynyt näissäkin kilpailuissa ja se huipentuu tällä hetkellä tähän 70-kiloisten miesten maailmanmestaruuteen. Aika harvinaisia ovat nuo heitot, mutta sellaista judomaista suoritusta siinä Akhajev hakee ja lyöntiä perään, mutta ei saa tuolla numeroita muutettua. Joo, silloin nämä tyyli on tosiaan tämmöinen erikoinen, että hän menee tonne alas ja väistelee minne sattuu ja tekee vaikka minkä näköistä näissä otteluissa. Tosin tässä hän nyt pysyy varsin kurissa, koska nyt oli paineet kovat ja panokset isot, niin kyllä se ihan oikealle miehelle voitto meni.